No niin, se on Teepolun Matti tässä, terve. Jaha, tervehdys vaan kaikki teen ystävät. Meillä on tuossa 10.10. tulossa tosi jännä teemaistelutapahtuma, eli tämmöinen, mikä järjestetään YouTubessa livenä, eli videoteemaistelu. Ja 10.10.16-18 on tosiaan tämä aika, ja siinä maistellaan shinchaa, ja shincha on tämmöinen Japanin varhaiskevään vihreä teelaatu. Ja me ollaan muodostettu tämmöinen 5 shinchan setti, eli kaikki on eri teepensaslajikkeista, ja nämä maistellaan läpi siinä livemaistelussa, ja se livemaisteluaika, niin voitte tulla siinä mukaan, ja jos tilaatte nämä itsellenne, niin voitte sitten siinä samaan aikaan maistella nämä, vaikka kirjoittaa kommenttia ja nähdä vähän, mitä muut ihmiset on niistä mieltä. Eli tosiaan tämä näytösetti on saatavilla, 5 grammaa jokaista eri teetä, ja jos katsotte tuosta kuvausta tuosta alla, niin siinä on linkki sillä tuotesivuilla, mistä saa tilattua tämän näytösetin, ja 10 euroa maksaa tuo näytösetti, ja sitten voitte tulla mukaan siihen tapahtumaan. Ja mä voin hiukan kertoa näistä teelaudusta, että meillä on nyt tämän näytösetin lisäksi, niin on saatavilla myös kaikki nämä teet on ostettavissa niin kuin yksinään myös, ja no yleisesti ottaen, niin kaikki on luomulaatu, kaikki on tätä shinchaa, niin kuin mä sanoin, tämmöistä varhaiskevään teetä, ja erittäin hienoja teelaatuja, ne on kaikki eri lajikkeista. Ja jos mä tästä näytän, niin tässä on ensimmäinen, eli tämä on tämä niin Chai Rai-niminen. Tämä on itse asiassa siinä suhteessa vähän niin kuin poikkeus tästä setistä, että tämä ei itse asiassa ole niin kuin yhdestä lajikkeesta. Eli tämä Chai Rai on semmoinen niin kuin perinnetee, missä ne teepensaat kaikki kasvaa siemenistä. Eli ne yleensä, jos tehdään yhdestä lajikkeesta, niin kaikki teepensaat on niin kuin sillä tavalla perimältään niin kuin identtisiä. Mutta tämä Chai Rai onkin semmoinen, missä ne on kasvanut siemenistä, niin ne vähän vaihtelee, joka pensas on vähän erilainen. Ja tosiaan luomulaatu, luomusertifioitu tee. Ja tämä on ehkä kaikista tästä lajikkeesta, näitä setistä, niin kaikista voimakkain ja ehkä haastavin haudutta. Aika sellainen terävä, ja se, kun se on just vanhoja pensaita, missä on syvät juuret, niin siihen tulee aika voimakas maku. Ja se on yksi näistä. Sitten seuraava, mä sanoisin ehkä kaikista niin kuin kevyimmästä päästä tässä setissä on tämmöinen kuin Asanoka. Ja niin tämä on semmoinen niin kuin hyvin semmoinen samettinen ja umaminen ja pehmeä näissä tässä setissä. Ja Asanoka on tosiaan tätä teepensaslajikkeen nimi. Sitten mennään seuraavaan. Meillä on sitten Yabukita. Eli Yabukita on Japanin suosituin teepensaslajike, eli 75% kaikesta teestä Japanissa on tuotettu tästä Yabukita-lajikkeesta. Ja niin tosiaan niin luomuun, niin kuin kaikki muutkin, Yabukita-lajike on sitten tämä. Ja tämä on se on maultaan semmoinen niin vihannesmaine, että siinä on hiukan semmoisia kukkaisia sävyjä. Ja ei ihme, että se on Japanin suosituin pensaslajike. Sitten meillä on semmoinen kuin Tsuyuhikari on tämä seuraava. Ja tämä on ehkä tässä setissä mun mielestä kaikista kevyin, eli tämä on sellainen hyvin herkkä ja hyvin helppo hauduttaa ja pysyy sellaisena pehmeänä hyvin. Ja siinä on paljon semmoisia niin kuin höyrytettyjä vihannesten sävyjä ja totta kai myös luomuteen. Ja sitten viimeinen, mikä tässä setissä on tämmöinen kuin Sakimidori. Ja tämä Sakimidori, niin tämä on ehkä tässä semmoinen niin kuin hyvin niin kuin täyteläisen vihannesmainen. Eli tässä on niin kuin semmoinen hyvin niin kuin semmoinen jauhoinen ja tiivis vihannesmainen maku. Eli hyvin semmoinen niin kuin maistuu ihan keväältä kyllä. Ja tuommoinen setti tosiaan, kaikki luomulaatuja, kaikki eri pensaslajikkeita. Katsokaa tuossa kuvauksessa, siinä on linkit noin yksittäisillä tuotesivuille, ja sitten sekä sillä sivuilla, missä on tuo näytesetti, niin voitte tulla siihen 10.10. 16-18 livemaisteluun mukaan. Ei mitään, nähdään 10.10. Samoin.